tietenkin niin kuin Mikko Mikkonen on ajanut koko ajan täydellä, niin varmasti on tullut rengas aika laillakin, koska on joutunut hyökkään kuitenkin väkisin. Mats Östbergin paras sijoitus toistaiseksi 7. vuodelta 2009 2 vuoden takaa ja nyt hän on siis ajamassa Suomen MM parasta sijoitustaan. Hän on 6. ennen tätä EK:ta eroa eteenpäin. Peter Sundberg maanmielisesti vain 9,6 sekuntia ja pidän sitä hyvänä suorituksena. Ja nyt kyllä ja juuri tämä Mikon sanotaan, että yritystä oli enemmän kuin järkeä. Se on monesti näin. Hyvä sanonta on se, että ajetaan rallia. Ei meni Östberg leveäksi ja osuiko mihinkään? No, kävikö vaan? Kävi, mutta lähellä oli. Olisiko siellä joku kiven murikka tai ei näytä siltä? Mutta kyllä siinä kyppejä meni. Meni. Ja ratkaisevat